Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kaksi Jon Erik lähti yksin paalulta matkaan, hieman tapailee tahtiaan. Sitten toisena tulee viisi Firebase Back Black Velvet Hanna Herttua. Kolmanneksi kohonnut kuusi Oluviina Von Stala Roomaa. Neljänneksi puolestaan kahdeksan Kloppi, kun kolme Havulan Hupsu ja Matilde Lahti saavat hieman kankeen startin. Sen ohitti myös seitsemän Polina Julia Rytkönen. Sitten yhdeksän Ahtilan Amanda, Elisabeth Lahti, kymmenen Ferdy Flitti ja se Ylitalo myös ohittavat kolmisen Havulan Hupsu. Ja pisimmältä takamatkalta 100 metriä kärkeä perästä lähtivät puolestaan 11 Aniela Rosmarin, Veera Kiviranta ja 12 Hakalan Einstein, Arttu Abrahamsson. Kärki menee ensimmäistä kaaretta Ulhon Pony Expressissä. Kaksi Jon Erkeen Peltola vielä kärjessä, mutta sitä tavoitetaan. Viisi Firebase Black Velvet ja Hanna Herttua on kakkosena ja sen ulkopuolelle etenemässä kuusi Oluviina Von Stala Rooma. Oluviina Von Stala Roomalla seitsemän starttia uralla, ei vielä tappioita. Neljäntenä kohti takasuoraa tässä samassa rykelmässä kahdeksan Kloppi ja Milla Manninen. Kärki nelikosta tulee sitten jo väliä numeroon seitsemän Polinaa. Sen takana on yhdeksän Ahtilan Amanda ja kymmenen Ferdy Flitte. Takajoukoissa liikkuu hyvin nyt 12 Hakala Einstein, Arttu Abrahamsson, ohitti numero 11 Daniela Rosmarini. Avauspuoleksi täyteen takasuoralla aikaan 3.09.6. Kärkipaikka vaihtaa itse asiassa kahteen kertaan näköjen omistaja ensin viisi Firebase Black Velvet kärkeen, mutta rinnalla puolestaan sitten hyvässä kyydissä on kuusi Oluviina Von Stala Rooma, joka kuitenkin haparoi ottaa lyhyen laukan ja näin ollen Firebase Black Velvet pitää asemistaan kiinni, kun päätös 500 käyntiin. Kolmanneksi kohoaa kahdeksan Kloppi, kaksi Jon Erik siellä neljä. Viidentenä sitten seitsemän Polina, Polinan tuntumassa yhdeksän Ahtilan Amanda, kymmenen Ferdy Flitti, hyvin etenee edelleen 12 Hakalan Einstein, kärkeen matkaa semmoinen 50 metriä, mutta on tuo toki tuo pisin takamatka puolittunut tässä matkan aikana. No tekemistä on vielä ihan kärkeen, joka on kohta loppukurvin puolessa välissä. Siellä edelleen taistelevat kärjessä viisi Firebase Black Velvet Hanna Herttua sekä kuusi Oluviina Von Stala Roomaa ja Anni Rantala. Kärkikaksikkoa seuraa edelleen hyvin kahdeksan Kloppi, Milla Manninen ei suikaan ole luovuttanut, vaan kääntää siitä kärkikaksikon takaa kiriin kolmannelle. Neljäntenä kaksi on Erik, edelleen kurssi nousussa numerolla 12 Hakala Einstein ja Arttu Abrahamsson ulkoratoja pitkin. No kärkikolmikkoa sitä on ehkä vaikea tavoittaa, mutta hyvää juoksua tekee myös Hakalan Einstein pisimmältä pakilta. Suora aukeaa viisi Firebase Black Velvet Hanna Herttua kärjessä. Rinnalla tai puolittain rinnalla oli äsken vielä kuusi Oluviina Von Stala Rooma, mutta sillä ei ihan tahti ole ollut siinä tasaista, kun tultiin loppusuoralle ja se on menettänyt otettaan kärkiponiin. Sitten kahdeksan Kloppi ja Milla Manninen kolmantena. Kohti maalia tullaan. Viisi Firebase Black Velvet, kuusi Oluviina Von Stala Rooma, kahdeksan Kloppi. Tässä on marssijärjestys. Voittaja Ulhon Pony Expressissä viisi Firebase Black Velvet. Hanna Herttua. Kilpailu on vielä kesken radalla, kilpailu on vielä kesken. Viimeiset 500 metriä, 2:51.0. Vajat 15 minuuttia aikaa, lähdön yksi esittelyyn.
Voittajaksi vahvistetaan 5 Firebase Black Velvet ja Hanna Herttua 2.56.0. Esittäytymässä Ulhan Pony Expressin voittaja, 5 Firebase Black Velvet ja Hanna Herttua, poninomistaja ja valmentaja, Orimattina suunnalta Jenna Hartojoki kasvattanut, ja Hanna Herttua myös ohjasti voiton. 2.56.0 kirjataan näin ollen myös 6-vuotiaan Ruunan uusi ennätys. Onnittelut. Nyt ei ole kuuma keskiviikko, mutta on silti ihan älyttömän lämmin keskiviikko. Ja se alkaa Ulhon Pony Express -lähdöllä, jonka voittaa Firebase Black Velvet ja Hanna Herttua. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Me Hanna juteltiin jo tuolla varikolla ennen tätä lähtöä ja sä sanoit, että tämä poni voi pärjätä, jos se vaan niinku ravi sujuu. Niin oliko tänään mitään ongelmia? Kyllä se välillä vähän tapaili ravia, mutta yllättävästi pysyi hyvin ja se tuotti tuloksen. No auttaako se yhtään, kun kaveri on siinä rinnalla vähän kirittämässä? Teillä oli kuitenkin aika hyvä matsia Olivina von Stahl Rooman kanssa. Kyllä se tälle auttaa, mutta tämä on tosi herkkää ja kuuma poni, että pelkäsin vähän, että siitä sitten laukkaisi, mutta se kesti tänään hyvin ja sai siitä vauhtia hyvin. No tämä oli vasta tämän ponin 11 lähtö. Kerro, minkälainen kilpakaveri se oikein on? Se on tosi mahtava kilpakaveri, että se ei oikeastaan pelkää mitään ja se... Sillä on hyvä kilpailupää ja se vie sitä paljon eteenpäin näissä läheissä. No Hanna, kerro, minkälaisia kesälomaa suunnitelmia nuorella naisella on? No, mä harrastan myös ratsastusta, että yksi leiri olisi tiedossa ja paljon poniraveja varmaan. Eli sä oot tommonen monipuolinen hevosharrastaja? Joo, vähän kaikkea teen. Lämpimät onnittelut ja kirjaimellisesti lämpimät onnittelut. Nyt kovasti nestettä niin ohjastajalle kuin sitten Firebase Black Velvetille. Onnea, Hanna. Kiitos paljon. Voitto biisinsä Villi eläin tahtiin. Firebase Black Velvet ja Hanna Herttua kunnia kierrokselle Ulhon Pony Expressin voittajana. 2.56.0 kirjataan ponin uusi ennätys tästä eteenpäin. Vielä kerran onnittelut. Kymmenen minuuttia aikaa ensimmäisen lähdön esittelyyn. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa Vermo Areenalle, kilpailijat paikalla oleva yleisö, kuin myös sitten Toto TV:n katselijat kesäkeskiviikko jälleen edessä. Ja 10 lähtöä tänään kaikkinensa tiedossa, luvassa muun muassa Derby-sarjaa, amatööriohjastajien SM-liigaa. Sun muuta. Ensimmäinen lähtö täytyy siis vajaan 10 minuutin kuluttua, kello 18 starttaa kello 18.07. Toto 6.5 pelataan tuttuun tapaan lähtöihin 4-9. 6.5 peli siis neljännestä lähdöstä käyntiin ja peli aika päättyy. Neljännen lähdön starta tässä noin kello 19.10. Tänään jälleen hattutemppu jackpot, jos Tapio Perttunen voittaa vähintään 3 Toto 6.5 kohdetta, niin 6 oikein voittoosuus tällöin tuplata. Toto 4 sitten lähtöihin 6-9, päivän duo lähdöissä 8-9, troikat lähdöissä 7-9. Voittajasia ja kakserpelit tuttuun tapaan ravien jokaiseen lähtöön. Sitten käsiohjelman muutoksiin. Niitä jonkun verran on
lähtö 3, pois ovat jääneet 4 Unnan Veitikka ja 8 Vappu Ukko. Lähtö 4 poissa, 6 Aivi Hosse.